No niin, tässä on meidän kapteeni Meeli. Puhu, miten peli meni. Joo, ensinnäkin mä haluan kiittää kaikki pelaajia ja coachi Bola oli niin taistelee ja se oli todella vaikea peli. Varsinkin se eka puoli oli vähän vaikea. Me emme puolusta hyvin. Mutta toka jakso se ohjelman mukaan, mitä Bola sanoi puolissa välissä, sitten me mennään vähän eteenpäin. Puolisti tosi hyvin. Ja silti ne tekee ensin maalia. Mutta sen jälkeen, tai jos puhutaan niin viimeinen 20 minuuttia oli tosi hyvä. Me tehtiin 2 maalia ja me hallitsi peliä. Ei muuta kuin hyvä aloitus, 3 pistettä, hyvä Atlantis, yes!